No niin, hyvää joulukuun 24. päivää ja hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Köhääkin näin pakkasella vähän, mutta kyllä he tästä. Että hyvää joulua kaikille kahtojille ja kaikille. Pukki on lähdössä matkalle ja nyt se menee sitten, jos lähtee käyntiin. Ei lähtenyt käyntiin. Tää tehdään jotakin muuta nyt. Tää antaa kalustolle sähköä. Tietenkin meni näin vaikeaksi tämä homma, mutta mitähän on tuolla on tuo. Annetaanko sinne vähän tästä. Nämä pukinkivehkeet joskus tämmösiä. Ei aina oo niin. Se on aina niin helppoa joulupukillakaan, että mä tuon ne vähän kiinni, jos se jyrähtäis vaikka käyttiin. Noin. Sähkö täällä vielä. Joo, ei se ole aina niin. Tämä katoppa nyt sinne tuli sähkö heti. Täällähän jos lähtis nyt käänsi, niin melkein jo jyrää.